Niin tulee se mieleen, niin kun sanon mitä, että tämä aihe on 2017 Kristuspäivän ekumeniaa ja eksytystä. Ja mä rukoilin näitä aiheita, että mitä tulisi puhua. Ja oikeasti sitten tuli tämmöinen hyvin voimakkaas sydämelle. Ja sitä kävi ajattelemaan sitä, että onkohan se nyt tarpeellista. Näistä puhuu ja aina näistä puhuu. Ja sitten mä kumminkin koin sen, että mä menin Herran eteen ja sanoin, että Jeesus, että jos sä todella haluat, että mä en puhu tätä asiaa ja se ei ole sun tahto, niin estä puhumasta. Ja mä todella pyysin häntä ja hän ei estänyt puhumasta. Ja mä itse olen nähnyt ja huomannut sen, että Jumala voi joskus vastaa nopeasti. Nopeastikin vastaa ja tuoda meille vastauksia. Ja jotenkin mä kumminkin koin ja vahvistuin sitten siinä, kun aamulla heräsin ja Jumala ei ole puhunut eikä sanonut, että et saisi tätä sanoa. Vaan että tämä on todella niin kuin tärkeä tässä ajassa, missä me ollaan, ymmärtää tiettyjä asioita. Eli Turus oli toinen päivä joulukuuta 2017, Kristuspäivä, kansainvälinen rukoustapahtuma, joka oli tämmöinen ekumeeninen tapahtuma ja eksytystä. Ja se, että miksi mä voin näin sanoa, joku voi ihmetellä, ajatella sitä, että mitä sä tosi puhut, mitä sä voit sanoa noin, että siellä oli uskovia ja Jeesuksen kunniaksi tehtiin. Me vähän tutkitaan ja katsotaan sitä, että kenen kunnia siellä sitten oikeasti tuli esille ja mitä siellä oikein tapahtui. Mutta ennen kuin me katsotaan sitä Kristuspäivää, niin mulla on muutamat Raamatun kohdat. Raamatussa Matteus 7:15 sanotaan näin. Jeesus sanoo, kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältävät raatelevaisia susia. Mä vielä luon uudestaan tämän. Kavahtakaa vääriä profeettoja, jotka tulevat teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältävät raatelevaisia susia. Ajatelkaa sitä, että tänä päivänä kuulee paljon sellaisia ajatuksia, että ei saisi puhua eksityksistä mitään, ja eksyttäjien nimiä ei saa niin kuin mainita ollenkaan. Mutta kohta kun me lähdetään tutkimaan Raamattua, niin Raamatussa sanotaan, että eksytyksetkin tulee paljastaa, jos niitä on. Ja ihmisten nimiäkin tulee niin kuin mainita, että ihmiset osaa niin kuin varoa niitä. Mutta ajattelisi nyt, jos me ajateltaisiin sitä, että me ei saatais puuttua mihinkään eksytyksiin, ja eikä puhu mistään tämmöisistä ikävistä asioista, vaan että pitää olla vaan hiljaa ja puhuu ihan muita aiheita, niin Jeesus sanoo näin, että kavahtakaa vääriä profeettoja, pitää varoa niitä, ja ne tulee teidän luoksenne lammasten vaatteissa, mutta sisältävät raatelevaisia susia, ja mitä siinä tapahtuu? Nämä tällaiset väärät profeetat, ne tulee niin kuin lammasten vaatteissa, ne esiintyy hyväntekijänä, Jumalan palvelijoina, ja että ne tuo hyviä asioita, tiedät sen niin kuin Jumalan kansan keskuuteen. Mutta sitten Raamatus sanoo, että ne on sisältä raatelevaisia susia. Ja nyt tiedät sä, jos me ei puututtaisi millään näihin asioihin, me annettaisiin vaan olla, että ei tässä ole mitään, että ei tämmöisiin ikäviin asioihin niin ollenkaan tarvitse niin kuin puuttua. Ja tiedätkö, mitä me tehtäisiin? Me tehtäisiin sitä, että me sallitaan sieluvihollisen, me sallitaan väärien profeettojen, me sallitaan riivaajien henkien tuhota uskovien usko. Me sallitaan se, että ne repii ja raatelee rikki sen uskon, mikä on syntynyt. Ja että lopulta ne eksyttää jopa kadotukseen saakka ne. Niin me sallittaisi kaikki se. Ja totisesti, jos vähänkään ymmärrät Jumalan totuutta, Jumalan armo ja Jumalan rakkautta, niin sä ymmärrät sen, että koska täällä puhutaan, että pitää varoa näitä vääriä profeettoja, kun ne tulee lammasten vaatteissa, mutta ne on sisältä raatelevaisia susia, niin totisesti meidän tulee paljastaa ne. Meidän tulee paljastaa ne sillä tavalla, että kukaan uskova ei eksy sellaiseen porukkaan, sellaiseen joukkoon, missä hänen uskonsa pyritään tuhoamaan. Ja sitten mennään eteenpäin. Katsotaan tuosta Raamattua. Otetaanpas tuolta. Ootas kun mä löydän, mulla on monta Raamattua täällä auki. Yksi Timoteus 1 otetaan 18. Tämän käskyn minä annan sinulle toimitettavaksi, poikani Timoteus, aikaisempien sinusta lausuttujen profetioiden mukaisesti, että niiden nojalla taistelisit jalon taistelun, säilyttäen uskon ja hyvän oman tunnon, jonka eräät ovat hyljänneet ja uskossaan haaksirikkoon joutuneet. Niitä ovat Hymeneus ja Aleksanteri,
jotka minä olen antanut saatanan haltuun kuritettaviksi, etteivät enää pilkkaisi. Eli tässä Paavali nimeltä nimeää Hymenuksen ja Aleksanterin, jotka on ollut uskossa, mutta nytten pilkkaa, eksyttää, tekee pahaa. Ja sitten Raamatussa sanotaan jopa näin, että ne on annettu saatanan haltuun. Ja se tarkoittaa niin kuin sitä, että jos ihminen, joka on tullut uskoon, jos hän lähtee tällaisen eksymyksen tielle eikä halua tehdä parannusta, niin silloin hän palvelee pahaa. Ja joskus ihminen voi olla sillä tavalla eksytetty, että hän ajattelee, että kun hän on eksytyksessä ja eksyksissä, niin hän luulee, että hän vielä palvelee Jeesusta, hän uskoo Jeesukseen. Vaikka itse asiassa hän ei tee niin, niin sitä se tarkoittaa niin kuin olla siellä saatanan hallussa. Ja tietenkin Jumala haluaa, että siellä sitten he menis itseensä ja tekis parannuksen. Mutta tässä on nyt nimetty nämä sen takia, että kaikki ties tässä, kelle tämä kirja lähetettiin siellä alkuseuraavaksi, ne ties nämä ihmiset. Ja ne ymmärsi sitten välttää sitä seuraa. Ne ymmärsi sitten sen, että he haluaa vääristellä asioita ja puhuu pahaa asioista ja he ei vaan totuudessa. Niin se oli välttämätöntä, se oli tärkeää, että nimetä nämä kaverit. Että jokainen ymmärtää ja tietää, okei, että tämä ei ole niinku hyvää seuraa. Ja tässä on selkeä niinku esimerkki Raamatussa, että me voimme nimetä ne ihmiset, jotka eksyttää ja vastustaa totuutta. Koska jos me emme tee niin, niin ne tulee lammasten vaatteissa mielin kielin mielistelee aluksi. Ja sitten kun ne saa niinku sijaa siellä, niin sen jälkeen ne raatelee, tuhoaa, eksyttää ja johdattaa niinku väärään suuntaan niinku uskovaiset. Elikkä meillä on todella, tiedätkö, niinku vastuu. Nyt ei ole kysymys siitä, että me juossaan innoissaan, vaan eksytysten perässä etsitään eksytyksiä. Mutta kun Jeesus sanoi, että lopun aikana nousee paljon vääriä profeettoja, niin meillä on vastuu kertoa, ketä ne on ja millä tavalla ne on vääriä profeettia. Ja miten Jumalan sanan totuus todistaa ja osoittaa, että nämä on näitä. Että heitä tulee niin kuin karttaa niin kuin varoa. Koska muuten näissä käskyissä ja opetuksissa ei olisi mitään niin kuin järkeä. Silloinhan Jumala sallisi, tiedätkö, niin kuin sen, että menkö sitten eksytyksiä ja kadotuksia, että ei niistä kannata puhua eikä niistä tarvitse sanoa mitään. Ei Jumala ole niin kuin tällainen. Ihminen on tällainen, uskonnollinen ihminen, joka ei ole harjaantunut. Hän voi olla vilpitön, hän voi omalla tavallaan jopa rakastaakin Jumalaa sielullisesti ja tällä tavalla. Mutta, ja hän voi olla tietyllä tavalla vilpitön. Ja kun hän ajattelee sielullisesti, lihallisesti, uskonnollisesti, niin hän ajattelee niin, että me ei saada puhua mitään eksityksistä eikä näistä pahoista asioista. Ja hän voi ihan vilpittömistä ajatella, että se on vaan niin kuin pahan puhumista. Ja sen takia hän tekee sen, kun hän ei ole harjaantunut uskossa eikä ymmärrä sitä, että kuinka vakavista asioista on kysymys silloin, kun on kysymys vääristä profeetoista ja eksytyksestä. Ja minkälainen vaara siinä on, koska siinä on lopulta se vaara. Niin kuin mä oon monta kertaa tuonut täällä esille, että eksytyksen piirre ja saatana, kun on eksytyksen takana ja eksyttää väärillä opeilla näillä ihmeillä tunnustajilla, niin se saatanan tarkoitus ei ole vaan eksyttää, tiedät sä, vähän niin kuin meitä uskovia. Et pikkusen, vaan saatana haluaa eksyttää koko aika pitemmälle, kunnes lopulta ihminen luopuu uskosta. Kaiken saatanan eksytyksen tarkoitus on lopulta johdattaa ihminen kadotukseen. Mitä enemmän sä antaudut sille väärälle hengelle, mitä enemmän sille eksytykselle avaa sydämentä, niin silloin se eksytyksen henki lähtee viemään. Niin kuin me luettiin äsken, me luetaan vielä tässäkin Raamattutunnilla, että kuinka vakavista asioista on kyse. Mutta mennään sitten vielä eteenpäin ja otetaan sitten nyt 2 Timoteus 4:14. Aleksanteri Vaskiseppa on tehnyt minulle paljon pahaa. Herra on maksava hänelle hänen tekoinsa mukaan. Kavahda sinäkin häntä, etkä varo, sillä hän on kovin vastustanut meidän sanojamme. Eli tämä oli ennen ollut uskossa, mutta nyt hän on eksyttäjä, joka vastustaa Jumalan sanan totuutta ja vääristelee sitä. Ja tässä on toisen kerran jo niin kuin nimetty ja tuotu esille se. Ja jotenkin koen, että se on todella niin kuin Jumalan sana on sen takia tuonut ne asiat esille, että me ymmärretään se. Ja me voidaan toimia raamatullisesti. Ja meidän ei tarvitse pelätä sitä, että me noussaan jotakin vastaan. Ja me noussaan veljiä vastaan niin kuin väärällä tavalla. Jos me rakastetaan Jumalaa, niin me ei koskaan noussa ketään veljiä vastaan.
Me ei koskaan noussa, eikä meillä ole ketään niin kuin ihmistä vastaan, vaan meillä on vääryyttä vastaan, meillä on syntiä vastaan, meillä on eksytystä vastaan. Mutta on tilanteita, asioita, missä ne pitää nimeltä ne henkilöt ja sitten ne opetukset, millä tavalla ne eksyttää. Ja se ei tarkoita sitä, että me vihattaisiin niitä ihmisiä tai että me oltaisiin niitä vastaan. Eihän me olla jumalattomiakaan vastaan, kun me julistetaan evankeliin, me kerrotaan siitä, että Jeesus rakastaa ja haluaa pelastaa. Ja ihminen, joka ei halua antaa itseään pelastaa, niin hän itse valitsee itsellensä kadotustuomion. Ihan kaikki sen kadotuksen. Niin ei me vihata niitä ihmisiä, vaan me kerrotaan rakkaudessa. Eli se täytyy ymmärtää se, että mä uskallan sanoa tän, että jos me rakastamme todella syvällisesti paljon Jumalaa ja Jumalan armo on saanut vaikuttaa meissä, että me rakastamme häntä, niin tiedätkö mitä? Silloin meille tulee voima ja rohkeus kertoa näistäkin asioista. Silloin me ei pelätä, vaan me ymmärretään se, että kuinka vakavasta asiasta on kyse. Että on kysymys ihan kaikki suuresta, jopa silloin kun on kysymys eksityksistä. Ja sitten otetaan Tiitus 1. Otetaan vaikka 10 jae, niin tässä muutamia Raamatun kohtia käydään läpi, miten Raamattu näihin eksytyksiin suhtautuu, ja sitten katsotaan se Kristuspäivä. Tiitus 1 ja otetaan 10. Sillä paljon on niskoittelevia turhan puhujia ja eksyttejä varsinkin ympärileikkattujen joukossa. Semmoisilta on suu tukittava, sillä he kääntävät ylösalaisin kokonaisia huonekuntia opettamalla sopimattomia häpeällisen voiton vuoksi. Eräs heistä, heidän oma profeettansa, on sanonut: petturi, kreetan mies, peto, ilkeä, laiskuri, vatsa. Tämä todistus on tosi, sen tähden nuhtele heitä ankarasti, että tulisivat uskossa terveiksi, eivätkä kiinnittäisi huomiotansa juutalaisiin taruihin, eikä totuudesta pois kääntyvien ihmisten käskyihin. Kun Paavali kirjoitti tämän kirjeensä, niin tämän kirjeen lukijat, alkuserkan uskovaiset, varmasti ties henkilön nimeltä. Monet ymmärsivät ja tiesivät, kestä on niin kuin kysymys. Ja sitten sanotaan näin, että nuhtele häntä, heitä ankarasti. Ja tämä ankara sana, niin kun katsoin sitä alkutekstillä, niin siellä olisi semmoinen toinen sana ehkä, mikä olisi parempi. Sen tähden nuhtele heitä terävästi, että tulisivat uskossa terveiksi. Koska Raamattu puhuu kumminkin siitä, että meidän tulee nuhdella sävyisyyden hengessä meidän lähimmäisiä. Jos joku on joutunut eksyksiin tai jos joku on synnissä kiinni, niin Raamattu sanoo, että sävyisyyden hengessä tulee sen uhre suorittaa. Ja jos ei sitä suorita sävyisyyden hengessä, niin silloin tekee itse syntiä väärällä asenteella veliä tai sisältökohtaa. Ja sen takia mä itse koen, että ehkä se terävästi olisi tässä hyvä, tarkoittaa sitä painokkaasti, pontevasti, että tosissaan otetaan se asia tosissaan niin, että he tulisivat uskossa terveiksi. Ja sitten, että he tulisivat uskossa terveiksi, niin sitten he ei kiinnitä huomiota se juutalaisiin taruihin, eikä totuudesta pois kääntyvien ihmisten käskyihin. Se on se, niin kuin se idea ja ajatus, että kun ihmiset on eksyksissä ja vääriä profeettoja, niin meidän täytyy tuoda totuus esille, mikä on totuus. Ja sitten, että ihmiset vois kääntyä pois sieltä eksytyksen hengestä. Ihan tuon semmoisen asian esille, kun on pitänyt niitä kotisivuja, kirjoittanut monennäköisiä aiheita laidasta laitaa, myös eksytyksistä, niin sydän iloitsee usein sellaisista yhteydenotoista, että olin menestysteologiassa, olin väärässä voitelussa, olin siellä ja täällä, mutta tulin sun sivulle, tai tulin jonkun sivulle, tai kuulin jonkun ihmisen kertovan rohkeasti näistä asioista, niin Jumalan henki avasi, tiedätkö, ja vapautti mut siitä vääristä ikeistä eksityksistä. Ja nyt kiitos Herralle, saa palvella Jumalaa armossa ja totuudessa hänen armostaan. Eli nämä on tärkeitä asioita, pitää näitä asioita esillä. Ja sitten, ennen kuin mä luen tuosta seuraavan, niin tuli nyt mieleen asia, mikä tulee nostaa esille, koska se on todella tärkeä. Jeesuksen esimerkki. Me aina sanotaan, että pitää olla Jeesus-keskeisiä ja meidän pitää toimia niin kuin Jeesus toimi. Ja tiedätkö, miten Jeesus toimi? Kun hän oli siellä kansan keskellä, siellä oli sitten hänen opetuslapset ja oli kansaa, oli fariseukset ja kirjanoppineet, niin hän sanoi, että kavahtakaa fariseusten ja kirjanoppineiden hapatusta. Hän jopa sanoi siellä ihmisten kuulen, että nämä ovat kyykäärmeen sikiöitä ja he tekevät sitten itselle opetuslapsia, jotka on kahta vertaa pahempia helvetin lapsia kuin he itse. Ja Jeesus sanoi sen kaikkien kuulen.
Ja se on sama asia kuin Jeesus olisi kertonut heidän nimensä, tiedätkö miksi? Koska kaikki näki heidät ja tunnisti. Heidän henkilöllisyytensä tehtiin tunnistettavaksi. Aha, tässä on nämä väärät profeetat. Aha, tässä on nämä kyykäärmien sikiöt, jotka eksittää, tiedätkö, ihmisiä. Elikkä Jeesuskin toimi tällä tavalla. Jeesuksen ei tarvinnut sanoa nimeä siinä hetkessä, koska kaikki tunnisti heidät. Ja mä uskon, että osa tiesi heidät jopa nimeltä. Mutta sitten he oppi tuntemaan, näkemään, että ahaa, nääkin on näitä. Ja tämä oli se Jeesuksen esimerkki, minkä takia Jeesus teki sen takia. Koska hän rakastaa ihmistä. Hän rakasti ihmisiä niin paljon, että hän paljasti sen, että tässä on tällainen eksytys. Ja nämä oikeasti on johdattamassa teitä kadotukseen, nämä ihmiset. Kun he puhuu Jumalasta, niin he vääristelevät asioita. Ja he on menossa helvettiin, eikä kuninkaan sinne perille. Eikä ne ole Jumalan lapsia, niin kuin Jeesus sanoi, että te olette isästä perkeleestä. Ei Jeesus heitä vihannut, eikä ollut rakkaudeton. Vaan hän rakasti heitä niin, että he olisivat voineet tehdä parannuksen. Ja sitten ihmiset, jotka kuuli heitä, että he voisivat vältellä ja löytää sen totuuden ja pysyä kiinni siinä totuudessa. Ja sitten ilmestyskirja toinen luku. Täällä on Työtiran seurakunnan enkelille. Otetaan vaikka tosta, että minä tiedän sinun tekosi ja rakkautesi ja uskosi ja palveluksesi ja kärsivällisyytesi ja että sinun viimeiset tekosi ovat useammat kuin ensimmäiset. No otetaan ihan lyhkäisesti, kun tuli tuohon ajatus, että tässäkin on se, että tässä puhutaan teoista tietenkin, jotka on Jumalan vaikuttamia. Puhutaan rakkaudesta, puhutaan uskosta, palveluksesta ja kärsivällisyydestä. Eli kun Jumala vaikuttaa meissä rakkautta ja sitten uskoa, palvelusta, tekoa ja kärsivällisyyttä, niin tässä sanotaan, että sinun viimeiset tekosi ovat useammat kuin ensimmäiset. Tämä on sitä uskon kasvaa, kun me tullaan uskoon. Ja semmoisia jumalallisia tekoja, rakkaudessa tehtyjä tekoja oikeasti ei ole niin paljon. Mutta sitten kun me saamme uskossa varttua kasvaa Jumalan armosta, niin niitä rakkauden tekoja tulee enemmän, useampia. Se on sitä Jumalan antamaa kasvua. Mutta kuunnellaan tästä sitten. Mutta se minulla on sinua vastaan, että sinä suvaitset tuota naista Iisebeliä, joka sanoo itseään profeetaksi ja opettaa eksyttää minun palvelijoitani harjoittamaan haureutta ja syömään epäjumalalle uhrattua. Pysähdytään tähän. Tässä Jeesus puhuu siellä Patmos-saarella olevalla Johannekselle apostolille. Jeesus tässä tuo esille sen, että Työtiirassa kaikki ties, kenestä oli kysymys. Hänen henkilöllisensä paljastettiin. Kaikki tiesi sen, että aha, tätä pitää niin kuin varoa. Et Jeesus toimi näin. Hän toimi siellä lihansa päivinä ja sitten hän myös antoi tämän ilmestyksen. Ja samalla tavalla toimi, koska näki sen niin tärkeänä, että jos tähän asiaan ei puututa, niin tässä sanotaan, että harjoittamaan haureutta, syömään epäjumalle uhrattua. Eli siellä oli lihallista ja hengellistä haureutta ja kaikella tavalla epäjumalan palvelusta. Niin Jeesuksen oli rakkaudessa puututtava, koska meitä ei ole kutsuttu tällaiseen epäjumalan palvelukseen ja saastaisuuteen, vaan meidät on kutsuttu pyhyyteen ja uskon kuuliaisuuteen. Ja sitten Raamatussa sanotaan näin, ja minä olen antanut hänelle aikaa parannuksen tekoon, mutta hän ei tahdo parannusta tehdä eikä luopua haureudestaan. Eli kun me tuomme näitä asioita esille, jos me näemme, että jossakin on jotakin eksytystä, niin sen tarkoitus on myös sille eksyneelle antaa aikaa tehdä parannusta. Jumala rakastaa, niin meidän tulisi nähdä ne eksyneet ihmiset Jumalan rakkauden silmiin. Ei sellaisessa kovassa tuomiohengessä, että perkeleen eksyttäjä ja sekin on sellainen eksyttäjä, vaan ja sellaisessa kauheassa niin kuin vihan vimmassa, tiedätkö, niin kuin usein me uskovinakin voidaan olla hyvinkin julmia sitten näille eksyttäjille. Mutta tässä Raamatussa sanoo Jeesus, että olen antanut hänelle aikaa parannuksen tekoon, koska Jumala ja Jeesus rakastaa sitäkin eksynyttä, eksyttäjää, väärää profeettaa. Ja sen takia ne pitää tuoda ne asiat esille, että mikä on väärä profeetta, mikä on eksytys ja mikä on Jumalan sanan totuus ja mikä on rakkaus ja mikä on todellinen armo. Ja sillä tavalla sitten se eksyssä oleva voi tehdä parannuksia, ne ihmiset, jotka seuraa häntä ja sitten ne, jotka ei ole vielä harjaantunut, niin sitten he voi tiedä, että se niin kuin välttää sitä. Ja sitten mä haluan sen vielä sanoa, ennen kuin mennään eteenpäin, että ajatelkaa sitä, kun tulee paljon ihmisiä uskoon, ja on paljon kumminkin uskovia tässä Suomenkin maassa, ja on tällaisia nuoria uskovaisia, jotenka aistit ei ole millään tavalla harjaantunut.
niin heidänkin tähden on hyvin tärkeää, että uskalletaan kertoa tietyistä asioista rakkaudessa, osoittaa, näyttää, että tämä ei ole niin kuin oikein ja että tässä on niin kuin totuus. Ettei he eksyisi, ettei he oppisi siellä niin kuin heti uskon alusta tavallaan väärällä tavalla palvelemaan ja antamaan niin kuin sydäntä sitten sille eksytykselle. Ja nytten 2.2. Mä käyn hyvin lyhkäisesti läpi tämän. Tämä oli se edellinen, mitä me luettiin edellisessä kokouksessa. 2.2. Ja otetaan tuo vaikka siitä 9. jakeesta, että saatanan tulemus tapahtuu valheen kaikella voimalla, tunnustajalla ihmeillä, kaikilla vääryyden viettelyksellä niille, jotka eivät joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuteen, voidaksensa pelastua. Eli tässä Raamatussa puhutaan, ja sitten kun me nähdään tämä yhteys, niin tämä on lopun ajassa ennen Jeesuksen tulemista tapahtuu. Tämä luopumus ja laittomuuden ilmestyminen. Ja tämä, että ihmiset ei ota vastaan rakkautta totuuteen, vaan ottaa vääryyden viettelyksellä eksytyksiä vastaan ja pitää ja luulee niitä Jumalan asioina. Niin tässä sanotaan, että kaikilla vääryyden viettelyksellä niille, jotka eivät joutuvat kadotukseen sen tähden, etteivät ottaneet vastaan rakkautta totuuden voidaksensa pelastua. Eli on kysymys tärkeistä asioista, mitä sillä ekalla tunnilla tulin. Eli tämä lopun ajan eksytys, niin sen päämäärä ei ole vain eksyttää vähän pienesti uskovaa, vaan johdattaa hänet kadotukseen, eksyttää pois pelastuksesta. Eli on todella tärkeistä asioista kysymys. Ja noi oli semmoiset alustavat niin kuin, Raamatun kohdat. Ja muistakaa tämä 2 Tes, mitä mä luin. Niin muistakaa se, voidaan ehkä palata siihen, katsotaan miten tämä menee. Koska nyt me lähdetään katsoa sitä Kristuspäivää. Ja siellä Kristuspäivässä sitten esiintyi tämmöinen kuin Teemu Sippo. Ja mä nyt tuon nimiä esille, koska ne pitää tuoda tässä yhteydessä esille. Teemu Sippo, joka on katolisen kirkon piispa, Suomen piispa, päämies. Ja tiedätkö, mitä katolinen kirkko opettaa? Katolinen kirkko opettaa, että kaikki, mitä katolinen kirkko asettaa uskottavaksi, on se kirjoitettu Raamattuun tai ei, niin katolisen kirkon jäsenen on uskottava se iankaikkisen pelastuksen menettämisen uhalla. Se on niin tiukkaa heillä se ajatus. Ja sitten he opettaa messu-uhrista. He opettaa messu-uhrista ja sanoo siellä 1953 katolinen katekismus sanoo, että messu-uhri, eli ehtoollinen, missä he uhraa uudelleen Jeesuksen verettömästi, niin he sanoo, että se on voimakkaan sovitusuhri. Se on katolisen kirkon opetuksessa kaikkein voimakkaan sovitusuhri. Raamattu vaan sanoo, että on ainut yksi sovitusuhri, tehokas, voimakas, joka tapahtui Golgatalla, kun Jeesus kärsi, vuodatti verensä, kuoli ja sen todistukseksi nousi ylös isän oikealle puolelle. Niin katolinen kirkko opettaa sitten, että tämä heidän ehtoollisessa, kun he uhraa Jeesuksen uudestaan, joka kerta, joka päivä uudestaan, että se on voimakkaan sovitusuhri. Ja sitten he opettaa sellaistakin oppia, että Maria sovittaa syntiset Jumalalle. Ja se tulee monesti monella tavalla esille, että Maria sovittaa syntiset Jumalalle. Maria vie syntiset Jeesukselle, on välittäjä ja sovittaja. Ja sitten vasta Jeesus sen jälkeen voi viedä Jumalalle ne ihmiset. Ja sitten, nyt mä joudun vähän katsomaan tuosta. Katolinen kirkko opettaa kiirastulesta, joka on Jumalaan uskovalle syntiselle ihmiselle kuoleman jälkeinen paikka, jossa syntinen puhdistetaan, pyhitetään ja annetaan mahdollisuus puhdistua kaikesta synnin tahdasta. Eli katolinen kirkko opettaa tästä kiirastulioppia ja sitten opettaa, että sinne mennään sitten lopulta puhdistumaan kaikista synneistä, joita maan päällä on saatu anteeksi. Ja te tiedätte, mitä Jeesus sanoo, kun hän lihassa päällä vaasiassa, että häntä vastaan oltiin ja sitten hän paranti sairaita ja sitten hän sanoi, että ihmisen pojalla on valta antaa anteeksi syntejä maan päällä. Hän sanoo ne sanat, että ihmisen pojalla on valta antaa anteeksi syntejä maan päällä. Eli kun ihminen kuolee, niin ei ole mitään mahdollisuutta enää puhdistua synneistä eikä saada syntejä anteeksi. Ja tällä tavalla katolisen kirkon koko evankeliumi, vaikka he opettaakin ihan oikeinkin, että Jeesus on kuollut meidän puolesta ja sillä tavalla, että Raamattu opettaa. Mutta kun he Jeesuksen sovitustyön rinnalle laittaa moni, yksikin riittäisi väärä opetus, väärä evankeliumi, he laittaa useita vääriä pelastusteita Jeesuksen rinnalle, niin silloin Jumala ei katso siihen, tiedät sen, niin kuin,
oikeaan opetukseen, vaikka se on se oikea. Jos mä nyt sanoisin, en tietenkään sanoja Herran varjettu, etten koskaan sanoisi, jos mä nyt sanoisin näin, että Jeesus sovittaa syntiset Jumalalle. Kiitos Herralle, että Jeesus sovittaa syntiset Jumalalle. Ja Mariakin sovittaa syntiset Jumalalle. Ja jos mä sydämessäni oikeasti uskoisin sen, niin tiedätkö mitä? Mä en olisi pelastuneessa tilassa. Vaikka mä puhuin oikein evankeliumin, koska se valhe kumoaa sen totuuden. Ja se valhe vääristää, ja se valhe julistuttaa valhe evankeliumin, silloin se kaikki mitätöityy. Ja tässä on se ongelma, mitä tänä päivänä uskovaiset ei ymmärrä. Että he sanoo näin, että katolisella kirkolla on vääriä oppeja, mutta nehän on vain opillisia erehdyksiä. Mutta kun ei ole kysymys mistään opillisista erehdyksistä, on kysymys väärästä evankeliumista, moninkertaisesta. Mä en edes tuonut kaikkia niitä. Niillä on valtavan paljon väärää evankeliumia, missä he julistaa väärää evankeliumia. Ja sitten tämmöinen henkilö oli siellä sitten, ja hän sitten kertoi siellä ja toi esille, kuinka hän iloitsee tästä uskovien yhteydestä, kun heillä on tämmöinen päivä ja hän viettää siellä niin kuin yhtä. Ja sitten sinne tuli tällainen kaveri kuin Tapio Luoma, joka on Luterisen kirkon piispa, ja hän on sitä mieltä, että kirkon pitää vihkiä homopareja silloin, kun kirkko on kypsä siihen. Ja hänkin oli sitten siellä, että on kiva olla täällä, että me ollaan niin kuin Jeesuksen omia kaikkia, me ollaan yhtä kaikki Jeesuksen opetuslapset. Ja sitten Teemu Laajasalo, uusi piispa, niin hän hyväksyy homoseksuaalisuuden ja pitää sitä ihan okei. Ja sitten hän toivookin, että siellä kirkossa sitten vihittäisi niitä homoja. Ja sitten itse on kuullut hänen suustaan, kun hän sanoi, että hän on tullut uskoon silloin, kun hänet kastettiin kirkossa. Toisin sanoen silloin, kun hän oli sylivauvana ja 3 tippaa vettä valettiin hänen päähänsä, niin hän sanoi, että siinä hetkessä hän on tullut uskoon ja uudessa syntynyt. Mitä Raamattu sanoo? Raamattu sanoo, että tehkää parannus, olisi koko evankeliumi. Ei kukaan tule kasteessa uskoon, kun se usko on pitänyt tulla Jumalan armosta aikaisemmin. Eli ekaksi tulee tehdä parannus, tulee ymmärtää se, että on syntisenä matkalla kadotukseen. Ja tehdä parannus ja tunnustaa Jeesus Herraksi ja haluaa uskoa Jeesuksi. Ja Jeesus antaa synnit anteeksi hänen verensä kuolemansa ylösnousuksen kautta. Ja silloin vasta me voimme uudessa syntyä, saamme Jumalan hengen. Ja nyt sitten täällä Teemu Laajasalo puhuu tällaisia, että hän on sylivauvana tullut uskoon. Ja sitten hän hyväksyy homouden. Ja hänkin sanoi, että tämä on niin valtava hieno olla täällä, kun me ollaan uskovina täällä. Kristittyinä vietetään tällaista yhteistä päivää. Ja sitten siellä oli Mika Yrjölä, joka on tämän uuden Helluntain kirkon johtaja. Ja tämä Mika Yrjölä, hän opettaa sellaisia oppeja, että hän vertaa niin kuin juopumusta, kun joku juo päihteitä, niin hän vertaa sitä Pyhän Hengen olotilaa. Että meidän tulisi tavoitella samanlaisia asioita, mitä tapahtuu, kun ihminen juopuu. Ja me ymmärretään se, että Jumalan henki ei koskaan anna tällaista opetusta kenenkään kautta. Jumalan henki ei tue millään tavalla syntiä, eikä ole synnille mitään sellaista niin kuin sijaa, että se on jotenkin hienoa ja Pyhän Hengen työtä. Ei, kun se on saasta. Raamattu sanoo, että älkää juopuko viinistä, sillä siitä tulee irstasmeno. Ja kun sen Raamatun kohdan katsoo, niin se on todella niin kuin semmoinen, että se on iljettävä niin kuin paha asia, jota tulee niin kuin vältellä kaikin tavoin. Me ei saada sellaisia niin kuin opetuksia opettaa. Ja kuunnelkaa sitten, mitä tämä Mika Yrjölä sanoi. Mika Yrjölä sanoi sillä tavalla, että tämä Teemu Laajasalo, kirkon piispa, että hän nimesi, että tämä Teemu Laajasalo ja nämä muut täällä, ketä on, niin ne on minun työtovereita. Kristuksessa mun työtovereita. Ja sitten hän se sanoi, että Teemu ja näiden työtovereiden kanssa, niin heidän niin kuin tavoitteena on tehdä Helsingissä yhdessä Teemu Laajasalon ja muiden kanssa mahdollisimman vaikea paikka päästä helvettiin. Mutta totuus on ikävä kyllä toinen. Kun on tällaiset opetukset, hyväksytään homous ja ollaan tällaisten asioiden kanssa tekemisissä, eli Pyhän Hengen työ, laitetaan tämmöiseen irstauteen päihdevaikutuksiin, niin itse asiassa ollaan tekemisissä väärien asioiden kanssa, jotka on sitten johtamassa, tiedätkö, sinne niin kuin, kadotukseen ihmisiin. Eli he ei olekaan viemässä pelastuksen evankeliumia, vaan he vie väärää evankeliumia, joka antaa valherauhan, väärän vapauden ihmisille. Ja sillä tavalla
Ja tää oli jotenkin niinku todella pysäyttävä, kun mä sitä... Mä yritin katsoa sitä, tää on nyt todella tunteellinen hetki. Mä yritin katsoa sitä ohjelmaa, tiedät sä, TV7 suorana lähetyksenä. Mä en voinut sitä katsoa. Mulla tuli kauhea ahdistus, kun mä katsoin sitä ja kuuntelin, mitä siellä tapahtui. Ja sit kun mä näin, kun ne ihmiset, jotka osallistui, iloitsi sinne. Ja ne oli valtavan iloisia, huusi sitä, että täällä on valtava kristittyjen yhteys. Mulla tuli vielä pahempi olo. Kun mä ymmärsin sen, että se on kaikki valhetta ja eksitystä. Ja siinä ei ole mitään tekemistä niin kuin Jumalan kanssa. Mulla oli laitettava kiinni se TV7. Ja sitten mä katsoin sen niin kuin myöhemmin sitten ja jouduin tosissaan niin kuin rukoilemaan. Se oli todella niin kuin raskas katsoa se ohjelma. Mulla oli todella ahdistava olo ja tuli se ahdistus niiden ihmisten puolesta. Että voi kun te ymmärtäisitte ja tajusitte sen, että mistä on niin kuin kysymys. Että tää ei ollenkaan niin kuin Jumalan työ. Vaan nyt ollaan tekemisissä sielun vihollisia valheen ja vääryyden kanssa. Ja sitten Hannu Vuorinen, Suomen Vapaakirkon kirkkokunnan johtaja, oli mukana tässä Kristuspäivässä. Ja hänkin toi sen esille, niin kuin tämä Mika Yrjölä, että on kiva olla täällä kristittyjen yhteydessä. Että on tosi mukavaa, kun me olemme täällä, tiedät sä, niin kuin yhtä. Niin ajattele sitä, että Vuorisen Hannu, Suomen Vapaakirkon johtaja, ja Mika Yrjölä, helluntaikirkon johtaja, oli tekemisissä miesten kanssa, katolisen kirkon piispan kanssa, pitää häntä Jumalan lapsena, joka julistaa väärää evankeliumia. Ja sitten luterilaisten piispojen kanssa, jotka hyväksyy avoimesti homoseksuaalisuuden ja vääristää pelastuksen evankeliumin sylivauvakasteeseen. Ja te voitte ymmärtää sen, että ei ole kysymys mistään Jumalan työstä, vaan kysymys petoksesta ja eksytyksestä. Ja kaikkien uskovien tulisi tulla pois täältä. Ja nyt mä jotenkin koen sitä, että mitä pitää sanoa, jos mä väärin sanon, niin Jumala tuomitkoon ja varmasti haluan sitten tehdä parannusta. Mutta jotenkin koen nyt sitä, että Jumala haluaa, että me uskovina tehdään toimenpiteitä. Me ei voida pitää hengellisen auktoriteettina tällaisia miehiä kuin Vuorisen Hannu ja Mika Yrjölä. Me ei voida antaa heille minkään näköistä hengellistä auktoriteettia, koska se on täysin synnin sokeudessa petoksen vallassa. Ei huomannut nähnyt, että minkälainen rianaus siellä oli. Homoseksuaalisuuden hyväksyjät ja sitten väärän evankeliumin julistajat, katolinen piispa, johon yhdessä siellä heidänsä kanssa sitten antaa maailmalle väärää todistusta, että me ollaan niin kuin Jumalan lapsia. Niin tällaiset miehet täytyy heivata pois sieltä ja sanoa, että sä et ole meidän johtajamme. Ja sitten toisekseen, Raamattu ei opeta mitään kirkkokunnan johtajista tai jonkun herätysliikkeen johtajista, joka johtaa koko seurakunnan työtä. Raamattu sanoo, että paikkakunnalla on vanhimmat, jotka johtaa yhdessä. Ja heidän yläpuolella ei ole yksikään vanhin heistä eikä kukaan muu, vaan se ylipaimenen paikka on Jeesukselle. Ja on monta kertaa tuonut tämän, niin silloin kun ihminen nousee paikallisseurakunnan vanhimpien yläpuolelle, millä tittelillä tahansa, niin hän asettuu Jeesuksen ylipaimenen paikalle. Ja se on aika vakava asia. Ja kattokaa, missä tilassa sitten tämä Vuorisen Hannu ja Mika Yrjölä on. Kun he on asemassa, joka ei heille kuulu, missä uskova ei saisi koskaan olla. Missä he on? He on luterilaisen kirkon homopiispojen kanssa, jotka kannattaa homouttaa sitten katolisen väärän evankeliumin piispan kanssa tekemisissä. Ja julkisesti tunnustaa, että kuinka me ollaan niin kuin yhtä. Ja nyt jotenkin koen sitä, että nyt helluntai-seurakunnan sisällä, helluntai-kirkossa ja Suomen Vapaa-seurakunnassa pitäisi herätä. Tällaiset miehet täytyy laittaa pois syrjäyttää. Ja alkaa olemaan sitä mieltä, mitä Raamattu on. Koska jos nyt te sanotaan vaikka, että nyt sä puhut omia, sä hyökkäät ihmisiä vastaan, niin tiedätkö mitä? Tää menee pitemmälle tää asia koko aika. Ja mä otan semmoisen asian esille, jonka koin jo vuosia sitten, jonka Jumalan henki puhui. Ja te saatte sitten tietysti koetella sitä, että on voinut erehtyäkin. Mutta kumminkin koin sen, että Jumalan henki alkoi puhua 90-luvun puolessa välissä asioita ekumeeniasta ja siitä antikristuksen sylistä. Ja siitä, että kun luopumus tapahtuu, niin sitten myös tapahtuu se, että nämä vapaat suunnat, jotka menee ekumeeniseen pöytään antikristuksen henkeen, niin he alkaa sokeutumaan kaikella tavalla. He ei tunnista sitä kirkollista harhaa, katolista harhaa.
he ei tunnista sitä, vaan he sokeutuu. Ja sitten kun he sokeutuu, niin he lopulta sanoo näin, että homous ei ole synti, jos se on taipumus ihmisessä, kunhan se ei sitä harjoita. Ja mä muistan aikoinaan, kun Juha Pihkala, piispa, se oli 90-luvun puolessa välissä, hän sanoi näin, jossakin lehtiartikkelissa haastattelussa, hän sanoi, että homous ei ole synti taipumuksena, jos se on ihmisen sisällä, jos ihminen ei sitä harjoita, niin silloin se ei ole synti. Mutta jos hän harjoittaa, se on synti. 4 vuotta siitä, niin sama piispa sanoi, ja alkoi puhua homoudesta myönteisesti, että heille pitää antaa niinku oikeudet ja homous on ihan okei. Elikkä se idea on siinä, että vapaat suunnat seuraa samoja latuja. Ja kun siellä alatte kuulemaan näitä ajatuksia, että homous ei ole synti, jos se on taipumus, vaan jos ei sitä harjoita, niin silloin sä tiedät, että ei mene kauaa, kun se hyväksytään. Ja tiedätkö, mikä tässä on semmoinen niinku karmea asia? Jeesus sanoi, että jos joku katsoo naista himoiten, niin hän on sydämessään tehnyt huorin. Ja nyt kun me ajatellaan seksuaalisyntejä, niin monesti niin kuin tämä väärä opetus, joka sitten johtaa sen homouden hyväksymiseen, niin se on semmoinen saatanallinen ansa, että sä voit olla se, kun sä et tee sitä. Mutta ihminen, joka sanoo, että hän on tiedätkö niin kuin homo, ja niin sit, hän on homoseksuaali, niin hänellä on semmoisia ajatuksia. Hän katselee himoiten omaa sukupuoltansa. Hänellä on se niin kuin halu siihen toiseen, niin kuin miehellä mieheen. Eli hän elää koko ajan siinä synnissä, jo vaikka hän ei menisi tekemään sitä itse aktio. Eli tämä seksuaalisynti on niin karmea paha asia. Ja jotenkin mä koen, että Herran henki puhuu, että se on se ensimmäinen petoksen askel, kun sanotaan, että jos se on vain taipumus, mutta ei harjoita sitä, niin homous on okei, se ei ole synti. Ja silloin kun se hyväksytään, niin silloin mitä kävi Juha Pihkalalle? Hän hyväksyi homouden. Ekaksi hän sanoi, että se on taipumuksena okei, kun hän ei harjoita. Mutta sitten meni tällä tavalla. Jotenkin koen, että ne menee, tiedätkö, tällä samalla niin kuin tavalla. Ja mä en nyt tiedä, että minkä takia tämä piti tuoda tämä asia tähän esille, mutta jotenkin koin kumminkin, että se piti tuoda. Ja sitten aika tulee näyttämään, että miten tässä sitten lopulta tulee käymään. Mutta se on kumminkin selvä asia, että tämmöiset Vuorisen Hannut ja sitten Mika Yrjölän, niin ensimmäinen asia tietysti, että heidän tulisi tehdä parannus julkisesti ja tunnustaa, että he on mennyt metsään. Ja sitten lähteä oikeaan suuntaan. Mutta jos ei sellaista sitten tunnustusta tule, niin helluntaikirkon ja vapaan seurakunnan jäsenten täytyy tehdä johtopäätökset. Ja sitten siinä ei ole montaa vaihtoehtoa. Täytyy uskaltaa julkisesti paikkakunnittain sanoa, että me emme ole samaa mieltä Vuorisen Hannun kanssa. Me näemme ekumeenian sieluvillisen työnä, ei Jumalan työnä. Ja sitten se, mikä olisi kaikkein parasta, olisi se, että me eroamme tästä yhteydestä. Me emme halua olla tällaisessa yhteydessä mukana. Se olisi se kaikkein niin kuin paras. Ja jos tätä ei tehdä, ja jos pidetään, että tämä on vaan lakihenkistä puhetta, että Petri ja minun kaltaiseni on vaan lakihenkisiä veljen syyttäjiä, niin Vuorisen Hannut ja Yrjölän Mikat, niin he vie syvemmälle luopumusta. Ja sitten kun lampaat on siellä, niin he katsoo, että tämä on meidän hengellinen auktoriteetti, tämä on meidän kirkkomme paavi, hengellinen johtaja. Että Jumala on asettanut hänet tällaiselle paikalle, tiedät sen, niin kuin luotsaamaan tätä, ja hänelle on annettu viisautta. Niin moni, tiedät sen, niin kuin menee sinne mukaan. Syvemmälle ja syvemmälle ja pitemmälle ja pitemmälle. Ja sen takia tämä on niin kuin paha asia ja täytyisi tehdä niin kuin parannus. Ja sitten sanon semmoisenkin asian, joka varmasti jättää mut entistä yksinäisemmäksi. Mutta mä oon alkanut ajattelemaan tätä TV7. Kun se osallistui jo kuvasi sen ja sitten kun mä en itse katso sitä vaan, mä yleensä katson sellaisia ohjelmia, jos mä koen, että mun pitää tehdä joku kirjoitus tai mä saan vinkin jostakin. Ja sitten mä katson sitä ja koen sydämessä, että tämä pitää tuoda esille. Niin mä silloin katson TV7, mutta se mitä mä oon vähän kattonut, sitten yrittänyt vähän perehtyä, että mitä siellä on. Niin TV7 sanoo olevansa seurakunta.
TV7 sanoi, että se on seurakunta. Se ei ole mikään pelkkä media, vaan se on seurakunta. Ja sitten ihmiset, kun menee TV7 pitää ohjelmia, niin he menee TV7 seurakuntaan. He on TV7 seurakunnan kanssa yhteistyössä. Ja sitten TV7 seurakunnalla on hautavoitelu ihmisiä. Siellä on näitä uuskarismaattisia, kaiken näköisiä David Herzogia ja kaiken näköisiä, jotka eksyttää näillä hautavoitelulla, kuolleiden voitelulla ja millä kaikella. Siellä on menestysteologiaa ja siellä on JDS-oppia kaikkea. Ja jokainen ihminen, joka menee sinne, mukaan sinne TV7 seurakuntaa, niin osallistuu, sen toimintaa, tukee ja hyväksyy sen. Ja mä oon jotenkin käynyt ajattelemaan tätä, että jos ajatellaan nyt vaikka tätä eklesiaa täällä ja näitä uskovia, niin voisiko he, pyytää tänne omaa seurakuntaansa tällaisia hautavoiteluihmisiä? Tai voisiko he mennä johonkin paikkaan julistamaan, että kun opettaa siellä hautavoitelua, niin me mennään puhumaan sitten ja me pidetään totuutta esillä. Mutta ei kertaakaan sano mitään, että nämä asiat, mitä täällä on, kaikki hautavoitelut, ne on semmoisia vääriä asioita ja ne täytyisi tutkia ja koetella ja sitten tehdä niinku parannus. Eli tavallaan se asia, mitä mä oon niinku kokenut Herran edessä, että tänä päivänä monille Jumalan palvelijoille on tärkeämpää se, että he saa naamansa näkyviin televisiossa, kuin se, että mikä on totuus ja se, että joutuisi ottaa ikäviä asioihin kantaa. Mitä Jeesus otti? Jeesus sanoi, että ne oli kyykäärmeen sikiöitä. Te eksytätte ja teette kahta vertaa pahemman. Paavali toi esille nimiä ja he puuttu näihin ikäviin asioihin. Mutta tänä päivänä uskovat ei halua tehdä sitä, koska he ei aidosti oikeasti rakasta totuutta. Vaan heille on se oma maine paljon tärkeämpää. Ja katsotaan sitten vielä Raamatusta liittyen tähän Kristuspäivään, niin katsotaan mitä Raamattu sanoo. Otetaan semmoinen viimeinen Raamatun kohta, 2 Kor 6. Toinen korinttolaiskirje, 6. luku, otetaan jakeesta 14. Älkää antautuko kantamaan vierasta iestä yhdessä uskottomien kanssa, sillä mitä yhteistä on vanhurskaudella ja vääryydellä, tai mitä yhteyttä on valkeudella ja pimeydellä. Nyt pysähdytään tähän, kun tässä sanotaan näin, että älkää antautuko kantamaan vierasta iestä yhdestä uskottomien kanssa. Niin tarkoitetaan sitä, ettei samaistuta heihin sillä tavalla, että palveltaisi yhtä ja samaa Jumalaa. Ja kun me katsotaan tämä Raamattu esille, niin me nähdään, että siitä on kysymys. Jatkuu, miten sopivat yhteen Kristus ja Beliar, tai mitä yhteistä osa on uskovaisella uskottoman kanssa, ja miten soveltuvat yhteen Jumalan temppeli epäjumalat. Eli tässä koko aika puhutaan siitä, että me ei saada samaistua epäjumalan palvelijoiden kanssa. Me ei saada samaistua jumalattomien kanssa siitä, että me palveltaisiin samaa Jumalaa ja meillä olisi sama uskon päämäärä ja meillä olisi jotakin tällaista hengellistä uskon yhteyttä. Siitä tässä puhutaan, että sellaista meillä ei voi olla. Me ei voi olla sellainen yhteys uskovan kanssa, kun me menen työpaikalle, niin mun on oltava siellä tiedessä niin kuin se uskomattoman kanssa työkaverin. Ja siinä ei ole mitään ongelmaa, eikä sieltä tarvitse poistaa sen takia. Ei tarvitse evankelioida kaikki, että tulee usko, että voit säilyttää työpaikan, vaan sä voit olla vaikka ainut uskovainen siellä muutos jumalattomiin. Mutta tässä tarkoitetaan sitä, että me emme saa samaistua epäjumalan palvelijoiden kanssa, ihmisten kanssa, jotka julistaa valhe pelastusta, vääriä asioita. Ja voidaan hyvinkin rinnastaa tämän päivän ekumeenia ja katolisuus, nämä homoutta hyväksyvät papit ja kaikki muut. Niin meillä ei saa olla mitään tekemistä heidän kanssa uskon yhteyttä. Ja me ei saada sanoa, että me ollaan samaa Jumalan palvelijoita. Sitten tässä Raamattu jatkaa. Miten soveltuvat yhteen Jumalan temppeli epäjumalat, sillä me olemme elävä Jumalan temppeli. Niin kuin Jumala on sanonut, minä olen heissä asuva ja valtava hänen keskellään ja oleva heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Sitten kuuntele. Sen tähden lähtekää pois heidän keskeltänsä ja erotkaa heistä, sanoo Herra, älkääkä saastaa sen koskeko. Elikkä jos uskovat on eksynyt tekemisiin tällaisen epäjumalan palveluksen kanssa, jota ekumeniakin edustaa, niin Raamatus on ohjeet, lähtekää pois heidän keskeltänsä. Eli tulee marssia ulos ekumeniasta. Tulee marssia pois sieltä.
erota heistä ja tulee kertoa, että se ei ollutkaan totta, että mä olin erehtynyt, jos se on ollut mukana. Ja sitten jos sä rakastat totuutta ja tiedät, että mitä ekumenia on, niin sun tulee pitää esille ja kertoa se, miten Jumala johdattaa, että tää ei ole Jumalan työ, vaan tää on sielunvietoisen työ ja valhetta. Ja sitten Raamattu sanoo, älkää saastaa sen koskeko. Otetaan sitä uudestaan vielä, tää on tärkeä. Lähtekää pois heidän keskeltänsä, erotkaa heistä, sanoo Herra. Älkää saastaisen koskeko, ja kuunnelkaa, niin minä otan teidät huostaani. Niin minä otan teidät huostaani. Elikkä jos me ollaan vehkeilemässä, tiedät se epäjumalan palveluiden kanssa, ja ihan niin kuin sydämestä me sitten sanotaan, että tässä on kaikki okei, ja nämä homoutta kannattavat papit ja katoliset evankeliumit, mitä ne väärin opettavat, he on meidän sisaria veljiä, niin me ei olla Jumalan huostassa. Jos me vehkeillään epäjumalapalveluiden kanssa ja tehdään valheesta, pyritään tekemään totuutta, joka ei ole totuutta. Niin on todella tärkeitä asioita. Älkää saastaa sen koskeko, niin minä otan teidät huostaan ja olen teidän isänne ja te tulette minun pojikseni ja tyttärekseni, sanoo Herra Kaikkivaltias. Tässä puhutaan uskoville ihmisille, jotka on ollut uskossa ja jotka on sitten eksynyt, antautunut tämmöiseen ekumeniseen väärään epäjumalan palvelukseen. Niin tästä tulee selkeästi niin kuin se esille, että he ei ole siinä tilassa, missä he on, niin he ei ole sillä tavalla tiedässä niin kuin Jumalan lapsia. Ja he ei ole sillä tavalla tiedässä niin kuin Jumalan huostassa, vaan he on vihollisen leirissä. He on vihollisen leirissä ja he eksyttää sitten ihmisiä ja antaa sitten väärän todistuksen. Ja Jumala ei tule tiedässä sellaiseen niin kuin mukaan. Jumala ei tule sellaiseen niin kuin mukaan. Tulee mieleen sellaisia asioita, että tässä ajassa on sellaisia, jotenkin koen, että sekin pitää sanoa. Tässä ajassa oli sellainen tapaus, haluan tämän sanoa hyvin arasti, että Jumala armahtakoo ja Jumala haluaa antaa mahdollisuutta pelastaa, parantaa, eheyttää. Mutta oli sellainen tapaus, että nuori mies julistaa evankeliumia ja sitten hän samaan aikaan homostelee. Hänellä on homosuhde toisen miehen kanssa. Ja sitten uskovaiset on innoissaan mukana, siellä tapahtui kaikennäköisiä asioita, mitä sanottiin, ja parantumisia ja kaikennäköisiä. Niin haluan sanoa sen, että jos me katsotaan Jumalan sanaa, niin Jumalan sana sanoo, että Jumala jättää sellaisen ihmisen, joka menee homoseksuaalisuuteen. Jumala jättää, hylkää hänet tekemään sopimattomia. Totta kai Jumala haluaa, tiedätkö, antaa kutsua parannukseen. Sanotaan vielä vähän tarkemmin, että ei tule väärää käsitystä, että jos joku ihminen tulee homouden keskeltä uskoon, ja jos hän lankeaa jonkun miehen kanssa samalla tavalla, koko alkoholisti voi langeta juomaan, mutta tekee parannuksen, niin totta kai Jumala on hänen kanssaan, haluaa tukea häntä ja viedä eteenpäin sillä tavalla, että sitten ne lankemukset jää ja haluaa vapauttaa pois sieltä homoseksuaalisuudesta. Mutta jos ihminen esiintyy Jumalan palvelijana, ja elää sitten tietoisesti homoudessa ja puhuu jopa sitä vastaan ja sitten menee vielä naimisiin ja puhuu sen puolesta, miehen ja naisen avioliiton puolesta ja pyhyydestä, niin te tiedätte sen, jos sä rakastat Jumalaa, että Jumala ei lähde sellaisen ihmisen mukaan. Jumala ei tee sellaisen ihmisen kautta niitä tekoja. Jumala ei tue tällaista saastaisuutta, vääryyttä, inhottavuutta. Jumala rakastaa niitä ihmisiä, tarjoaa tietenkin pelastusta ihmisille, mutta Jumala ei lähde niinku mukaan. Ja mä tiedän sen, että ihmiset suuttuu ja sanoo, että ollaan tuomareita ja kauhean kovahenkisiä, lakihenkisiä. Eikä olla. Ajattele sitä, kun tämä kaveri tänä päivänä sanoo, että hän on homoseksuaali. Eikä hän muuksi muutu, eikä enää haluakaan muuttua. Hän on hyväksynyt sen ja hän uskoo Jeesusta. Niin ajattele, jos sitten me väärällä tavalla suhtaudutaan näihin asioihin. Ja tiedätkö mitä? Sellaisen ihmisen määränpää ole taivas. Raamattu sanoo, että homoseksuaaliset ei voi periä Jumalan valtakuntaa. Eli se ei ole mitään sellaista, tiedätkö, niin kuin, että me sanotaan jollekin ihmiselle, jolla on vihasi ilkeitä ja hyökätä jotakin vastaan, vaan se on rakkautta, että se ihminen pysähtyisi, tekisi parannuksia, pääsisi oikeasti vapauksi myös oikeaan suuntaan. Tämä pitää sanoa voimakkaasti, että jos me kerromme näistä asioista, niin me emme sen takia sano, että me haluamme tikulla iskeä koko aika,
vaan Jumalan rakkaus vaikuttaa meissä sitä, että me kerromme ihmisille asioita, jotka hänelle vahingollisia, ja asioita, jotka ovat viemässä heitä kohti kadotusta, eikä pelastuksia, vaikka ihmiset luulee ja ajattelee niin. Ja Jumala haluaa, tiedätkö, että me kerromme, tiedätkö, nämä asiat, koska pahasti näyttää siltä nytten, että tämä homoseksuaalisuuden synti tulee vapaisiin suuntiin. Mm. Ja se tullaan hyväksymään sielläkin. Ja just nämä kaikki tällaiset asiat ja kommentit ja nämä suunnat, mitä on mennyt, niin me eletään todella pahassa niin kuin ajassa. Eli jotenkin koen sitä, että Jumala armahtakoon meitä sillä tavalla, että meistä tulisi rakkaus näkyviin lähimmäisiin kohtaan. Me kehotetaan heitä parannukseen, että hei, me ei tulla tälleen heidän yläpuolelleen olla heidän parempia, vaan että me oltais pieniä nöyriä ja me rakkaudessa tarjotaan heille mahdollisuutta tehdä parannus. Koska tiedätkö mitä? Kukaan meistä ei ole täydellinen ja me jokainen, tiedätkö? Me jokainen saamme tehdä parannusta. Ja mä itse muistan elämässä asioita, kun on saanut parannusta tehdä, niin jälkeenpäin, varsinkin usein jälkeenpäin, mutta välisillä hetkellä, mutta jälkeenpäin hyvin voimakkaasti tulee semmoinen kiitollinen mieli. Et kiitos Herralle, että se sisar tai veli uskalsi sen sanoa. Kiitos Herralle, että mun silmät niinku avautuivat, että pääsin näkemään niinku totuuden. Elikkä tehdään kaikki asiat rakkaudesta totuuteen. Ja ihan lopuksi haluan sanoa sen, että jos me ei rakasteta totuutta, niin kuin ekalla raamattotunnilla käytiin läpi, niin mihin se johtaa? Se johtaa siihen, että varsinkin mä haluan sanoa sen, koska mä koen, että se pitää sanoa. Mä oon ollut aikoinaan Vuorisen Hannun raamattotunteja kuuntelemassa 90-luvulla tuolla Turun Vapaa-seurakunnassa. Hänellä oli erittäin hyvä sana. Hän oli armoitettu opettaja. Todella hoitava ja hyvä sana ja totuudenmukainen. Ja sitten hän otti vastaan Toronto-voitelun. Ja sitten hän on tässä niin kuin pisteessä. Ja nyt ei ole kysymys siitä, että haluan millään väärällä tavalla, tiedät sä, niin kuin nostaa näitä nimiä tai osoitella, vaan nyt on kysymys siitä, että Jumalan rakkaudessa haluaa kutsua ihmisiä parannukseen. On kysymys vakavista asioista. Mutta ehkä tähän on hyvä lopettaa, koen, että tästä ei tarvi enempää jatkaa. Olkaa kaikki siunattuja Herran Jeesuksen nimessä, ja jos haluatte, niin voidaan yhdessä jutella tässä vielä. Joo. Jos nää